Morjesta! Mä oon Janne Buu LKV:stä. Tervetuloa Siporantaan. Meillä on Ronin kanssa täällä tämmönen ihan mahtava mesta myynnissä. Toi tossa, päätykämppä. Kolmeen suuntaan merinäköala. Ja siis, tää ei oo peltoa. Ei todellakaan. Tää on oikeesti merta. Puhdasta merta, missä on lumi päällä. Hämäyksenä. Kyllähän mieli tekis hyppää tonne, mut jos ei tänään kuitenkaan. Otetaan vähän riski, mennään käppäille tuohon jäälle. Tsekataan mikä meno. Kyllä tää pojan kestää vielä. On se kylmä. No mut hei, löpinä siksi, lähdetään katsoa kämppää. Morjesta, mun nimi on Roni Arvonen ja tervetuloa munkin puolesta tänne upeeseen Siporanta 14F:n päätyhuoneistoon, josta meillä on merinäköalat esteettömästi kolmeen suuntaan. Voitaisiin ihan rehellisesti sanoa, että tässä on varmasti tämän yhtiön upein asunto. Mennään he katsomaan, mitä keittiössä näyttää. Ja täältä löytyy meidän asunnon aivan upea keittiö, joka täyttää vaativammankin ruoanlaittajan tarpeet. Kivitasoitte kaikki. Tuu he itse kattoo ja ihastuu. Nähdään näytä. No, mitä tykkäsit? Jääkö muuta mieleen kuin meri ja sauna? Kai ne jotain jäi toivottavasti. Asunto on ihan superkiva, hei. Tulkaa kattoo ihmeessä, me näytetään Ronin kanssa mielellään teille. Ja jos oikein hyvin mennään ja otettiin aikaa, niin mennään yhdessä avantoon. Tervetuloa. Moro. Ja hei, hiihtääkin pääsee tää muuten. Kelatkaa suoraan tosta tonne. Ei me kauan nyt stadissa, se on tossa. Moi.